Mä en tiedä onks musta tähän. Hei. Kato tätä. Meillä on 24 tuntia. Ei tarvii huolehtia yhtään mistään, okei? Okay? Me on tosi harvoin mahdollista tehdä mitään tällaista. Kyllä me pärjätään. Eiks niin? Niin. Maailma on vittu meidän. Ei vittu, ei vittu, ei vittu, ei vittu, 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 vittu. Tää ei oo todellista, tää ei oo todellista, tää ei oo todellista. Oh my god. Ryhdistäydy! Kuka helvetti tää edes on? En mä tiedä, se on yksi Lea mun alahastefrendi. Se on Netan sisko. Onks noi sun vitun viinat? Ei vittu! Tää on se vitun paroni. Se tilaa koko koululle. Ihan sama kun tulee se eteen, se pistää ne kylmäks. Ihan kylmyys shittiä. Lea teki sille jotain. Se meni tielle se koskeväärään kohtaan, en mä tiedä. Maailma on vittu meidän. Eiks niin? Niin. Mun on pakko jotain vielä. Ei! Sä et soita vittu kellekään! Mä oon tässä keskellä niin kuin sovittiin eilen, eiks niin? Me tehdään tää! Me! Okei? Okay? Vittu tuolle on! Lopetetaan mun kaveri! Hei veli! Mä oon ihan rauhassa. Hengitä. IRL. 1v1 face to face. Heart to heart. Mistä tajut tästä? Mitä te vittu myytte ihmisille? Mun kaveri on vittu kuollut! Te tapoitte sen! Moi. Moi, sä oot soittanut. Joo. Ei siis kun me vaan mietittiin sitä kun tuntui ton Leijan taskuista, siis me löydettiin sieltä pillereitä, niin No varmaan sen buranetti, eiks? Se oli just kipeänä. Onko se kaikki ok? Aida, me ei mitään lopettaa tää. Ai mikä? Tää on meidän vastuulla! Kyllä sen tiedät! Lopeta. No me sovittiin tästä eilen! Nyt oikeesti tuu nyt! Lopeta! Sä oot ihan vitun lapsena, kun sä tiedät sen! Moikka! Sen sisko soitti mulle. Ei se kuollut mihinkään vitun pillereihin, se kuoli siihen viinaan. Maailma on vittu meidän. Eiks niin? Niin.